Ai niin, onko se just se? Se on just se. Ja varmistukseksi kaikki junat lähtevät sitten Karjalle, Rajamäelle tai vaikkapa Riihimäelle. Nyt siis lähtee seuraavaksi aikataulun mukaan, tai aikatauluun kello 15.15 merkityksi merkattu Lättähattujuna 118 lähtee täältä Rautatiemuseolta kohti Rajamäkeä. No niin, arvoisat museovieraat. Lättähattu 19.18 lähti aikataulun mukaan vain 20 minuuttia myöhässä täältä Rautatiemuseolta Rajamäen. Näin ollen tuloraide ja lähtöraide Valtteri juhlajunalle on vapaa. Saamme voida. Ja samalla kun jo kiihkeästi odottelemme juhlajuna Valtteri.
Että tie alle. Sitten nurinmäriin ja vilkoista poikki ja... Ei mennä. Sitten se kuului se pimeys. Joko? Joo. Sinne järjestetään. Joo, sinne.